Elikkä Arto Lauri, sulla on niinku tällainen yksi mahdollinen teoria, että miten tämä niinku Fukushiman ydinvoimala onnettomuus on saanut alkunsa. Haluaisitko kertoa sen? Joo, siinä on semmoinen systeemi, että 2008 niin ydinvoimateollisuuden tämä uraanituotanto muuttui energianegatiiviseksi. Mm. Ja 2007 neljän kuukauden välein tämä Venäjän Putin ilmoitti 3 kertaa, että Venäjä lakkaa tuottamasta uraania maailmalle, koska se on energianegatiivisen kannattamatonta. Mm. Ja 2008 lopussa kävi niin, että Putin löi hanat tukkoon ja se poisti 70% maailman uraanituotantossa kerralla. Mm. Ja Euroopassa ei ymmärretty sitä, että Putin on puhunut niin kuin vakavissa tätä systeemiä. Ja siitä tuli semmoinen systeemi, että niin nämä uraanin käyttäjät oli vain ihmiset, että mistä tehdään urania. Mm. Areva ilmoitti, että heillä on räjähtäneet Sellafieldia ja Super Phoenixia ja Japanin syöttöreaktoreita jäljiltä valtavat määrät tätä START-sopimuksissa ylijäänyttä uraanipolttoainetta. Siinä oli vain semmoinen vika, että siinä oli 3,5% tätä uraani-235 ja 6% plutoniumia. Mm. Henkenvaarallinen aine. Mutta tämä atomianne sanoi, että ei mitään, että kyllä se käy ja hyväksytettiin se IAA:lle. Ja sitten vietti valtava laivanlastillinen Japaniin sitä polttoainetta. Ja kaikki meni hyvin ensimmäisen vuoden, mutta 2009 ladattiin koneessa, siis 2010-2011 tultaessa näitä ruvettiin ajamaan revisioineita polttoaineilla ladatuja reaktoreita. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvettiin aukaisemaan niitä reaktoreita, niin huomattiin, että se tuli 3-kertainen määrä sitä jälkilämpöä, höyryä, valtavat määrät energiaa sieltä. Niin ja se ei mahtunut niihin alkuperäisiin driver- ja vetvel-tiloihin, missä se pitäisi normaalisti kuolentuma. Ja sieltä ruvettiin ajamaan reaktoreita auki, ja se puhalletti suoraan ilmaa. Ja siitä tuli sitten semmoinen reaktio, että niin näitä voimaloita ruvettiin aukaisemaan, revisio eteni, niin aina nousi Japanin nynäpuolella oleva tämä ionisaatiotaso ylöspäin. Sitten tämä NATO ja IAEA, mikä kontrolloi tätä yläilmakehän ionisaatiota, niin sinne tuli hälytys, että Japanin päällä säteilytaso nousi valtavan paljon. Ja sen jälkeen ruvettiin vetämään Semtriderin kauhia määrä sitä uraanipaskaa sinne alas, että se säteilytaso nousi ihan räjähtämispisteeksi, ettei typpikehän räjähdä palaamaan. Se ei riittänyt. Siinä vaiheessa, kun huomaat, että se ei riittänyt, sitä ajettiin 2,5 päivää sen jälkeen, ennen Fukushimaa, niin ajettiin kiinalaisten ja venäläisten tietojen mukaan ajettiin Harpilla sinne. 1000 megawatin koneella ajettiin yläilmakehän valtavat määrät energiaa, mutta ne ei pölleitä ajunutkaan sitä, että sieltä ydinvoimalla tuleva se ionisaatiopilvi, niin se toimii niin kuin rautanaulana maaruttaen kaiken sen energia maaperään. Mm. Ja sieltä se meni sinne kallioperähän, se energia, kun se oli muutaman päivän mennyt, sitä oli 2,5 päivää mennyt, niin sitten tämä maaperässä oli nämä kvartsikiteet, niin ne on piazzoaktiivisia. Ne rupeavat värähtelemään. Ja kun se rupeaa värähtelemään se kallioperä, niin silloin se muuttui epävakaksi. Eli se tektoninen sauma, mikä on siellä Japanin alla, niin alkoi liikkua. Mm. Ja sitten tapahtui semmoinen systeemi, että tuo noin, niin se tektoninen sauma laukesi ja se synnytti sen hyökyaallon. Hyökyaalto tuli Fukushiman rantaha, katkasi sähkölinjat ja sitten se teki sen homma, että se esti myöskin tämän reaktorista tulevan jälkilämmön, oli revisiossa silloin, se sanottiinkin suoraan, niin se jälkilämmön pumppamisen mereen ja ne joudutaan ajamaan sitä suoraan eetteriin entistä enemmän. Mm. Sitten tuli semmoinen ilmiö, että kun kuumaa höyryä ruvettiin jäämään ulospäin, niin se alkoi niin kuin hengittämään. Eli, ja se otti happia sinne sisälle ja kun siinä tuli happia, niin tuli vetypalo ja ensi sieltä räjähti reaktorin numero 1. Sitten kului vuorokauden pari verran, mitä siis sit meni sitä aikaa, ja sitten räjähti tämä reaktorin numero 3. Joo. Tässä vaiheessa tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että kun se kallioperäs oli tektonisesti niinku aktiivinen jo, ja sieltä tuli kolauksia, kun ne atomit voimalat räjähti. Sehän oli 0,5 kilometrin katsos, mikä sieltä 300 läksi. Joo. No se antoi kauhea sykli sinne alakertaan, ja kun tuli lisää voimaa, niin siellä tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että siellä Japanin 2 kilometrin syvyydessä on tätä metaanikaasuklatraattia, mikä on jäämuodossa oleva metaani. Ja se perustuu siihen painetasapainoon, se on hyvin herkkä tasapaino, se on 2 asteen lämpötila, missä se juuri ja juuri pysyy kasassa. Tuli isku sinne, ja siellä on ne reaktorin alla, kato, kun ne neutronivuot oli vuosikymmeniä mennyt, niin se on porannut, säteilyerosoinut valtavan kauheat tunnelit sinne. Joka reaktorin alla on sellainen putki suora sinne. Niin. No sinne putkeen tapahtui sitten sillä lailla, että se nelosreaktorin alla oleva metaaniklatraatti jää, niin muuttui 160, siis tämä on Nils Axel Mörnerin niin esittämä
oppi, minkä mukaan mä tässä nyt etenin tässä hommassa, niin se muuttuu se metaniklaatraatti 168 kertaa tilavammaksi. Räjähtää ihan hetkessä. Ja se tulee aivan kosmisella nopeudella siihen säteilyerosion räjäyttämähän putkehe. Löi sen nelosreaktori, mikä oli pysäksissä, missä ei ollut uraania, missä. Kaikki ihmetteli, miksi se räjähti. Sen kuvia ei näytetty ikään koskaan missä, eikä kerrottu, mitä se tapahtui. Ja mä olen nähnyt kuvaa, missä 14 metriä paksu se betoniseinämä on räjähtänyt. Sieltä on niin kuin suora tullut leka sieltä maan sisältä. Se metaniklatraatti tuli kosmisella nopeudella, löi se, mitä niin kuin tikin liäki, semmoinen se sinisen kilometrin korkuus ja liäki sieltä suora sieltä reaktorin läpi. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että 15 minuuttia se löi se puolen kilometrin levyssä sen väylä sieltä läpi. Noiden voimaloitte alle, kato suoraan joka ainuvan päältä. Ja kakkosreaktori, mikä oli sitten seuraavana vuorossa, niin 15 minuuttia tästä, kun se kolmonen lensi ilmaa, niin sitten se löi vaurioita siihen kakkosreaktoriin. Ja sitten räjähti kakkosreaktorikin päälle. Ja se koko ketju meni niin kuin tällä systeemillä. Ja nyt on semmoinen systeemi, että joka ainoa maapallolla, missä ollaan esimerkiksi niin Olkiluodossa, niin siellä on joka puolella on noin 600 metrin syvyydessä, niin alkaa tämä epävakka metaniklatraatti, ja se on noin kilometripaksuinen aine siellä. Ja Saksa, mikä tajusi tämän homman ensimmäisen, niin annoi heti paniikkihälytyksen, heilo sammumattomat reaktorit, heti 9 reaktoria alas, katsotaan, että saadaan niitä enää sammumaan, kokeili sitä, ja ne tajusivat sitä systeemiä, että niitä ei missään tapauksessa enää voida käyttää, ei mitään, siellä on se metaniklatraatti holvannut se systeemi, sieltä alkaa räjähtelemään ne reaktorit. Joo. Sitten siellä on mennyt Amerikassa kymmenkunta reaktoria, Kanarassa sieltä on mennyt, Ranskassa tällä hetkellä kulma savuttaa 2 reaktoria. Sitten joka puolella maailmaa tämä sama ongelma kanssa. Mulla on sellainen kysymys, että kertoisit sä, että mikä on HARP? HARP on käytännössä mikroaaltouuni, mikä lähettää niin mikroaaltotaajuuksia. Tämä oli se nyt alte 3 MHz, semmoista samaa mitä meidän mikroaaltouunissa on. Kato. Joo. HARPin perusidea on aika yksinkertainen, eli se on niin mikroaaltouuni aukasto ovi seljällä, se ajetaan kaikki eetteriin. Se on semmoinen antennijärjestelmä, se on 3 kilometriä × 3 kilometriä kokoinen semmoinen antennijärjestelmä, missä saadaan semmoisia erilaisia keilasuuntimia aikaiseksi. Okei, okay. Ja mistä sitä niin kuin ohjaillaan? Se on suoraan, siis lähin on Norjassa, NATO-alaisuudessa. Niitä on Jenkeissä, niitä on pari kappaletta ja sitten on Venäjällä on 2-3 kappaletta. Niitä on niin kuin maailmassa, Saksassa muistaakseni on yksi, niitä on pisin pitki siellä. Ja HARPin tarkoitus on yksinkertaisesti semmoinen systeemi, että sillä saadaan esimerkiksi, jos meillä on ydinvoimalasta tulee säteilyjonissa tai pilvi, ja se uhkaa jonkun kaupunkin päälle mennä. Niin siitä HARPilla voidaan kuumettaa se yläilmakehän 10 kilometrin korkeuden 1200-1500 asteessa, jolloin se hajotetaan se ionisaatioplasma. Ja siellä pystytään myöskin ohjaamaan sitten näitä ionisaatiopilviä, että mihin ne menee, kun ne uhkailla suurempi kaupunki. Joo. Ja sitten HARPilla pystytään myöskin tekemään tarvittaessa keinotekoisia sateita. Joo. Nytkin esimerkiksi Fukushiman aikana niin sanoit, että siellä oli 2-3 päivää satoi koko ajan, kun HARP teki keinotekoista sadetta, että se puhdistaa se ilmakehä, se ionisaatio alaspäin. Joo. Ja sitten kontrolloidaan näitä suihkuvirtauksia ja kaikki tämmöisiä systeemeitä, eli siihen liittyy. Mutta HARPin tehtävä on juuri nimenomaan se ikään kuin manuaalisoida sitä, mitä sentrailauksella. Se on vahvistaa sentrailauksen toimintaa. Joo, mutta mikä se käytännössä, minkälainen laite se on? Onko se niinku... Se on radiolähetin siis. Se on radiolähetin. Ja onko se jossain tuolla ylhäällä niinku kertaa, onko se vähän niinku satelliitti? Ei, se on maanperässä. Eli esimerkiksi Alaskahan tehtiin, amerikkalaiset tekivät, siellä on valtavan kauhi tämmöinen kaasukenttä, mikä koko se kaasukentän kaikki energiat niin valjastetaan muistaakseni 1000 megawatin HARPin käyttämiseen. Ahaa, okei. Eli se vaatii hirvittävän kauheat energiamäärät ja ne on yleensäkin semmoisia, siis aivan järjettömän kauheita lähettimiä. Tämä tuli, puhutaan semmoista käsitteestä kuin venäläinen tikka, kun ne ensimmäisen kerran tuossa Vironrannikossa rupesivat tekemään näitä systeemejä. Ja mä olen nähnyt niin sitä, se oli Jimissä, kun näytettiin, kun selitettiin sitä, että ensimmäisen kerran ruvettiin näitä säämanipuloituja näitä tekemään. Ahaa. Se on puhdas sotalaite. Just. Ja kuka tämän laitteen on niin kehittänyt? Sitä on sanottu, että se perustui jo aikanaan, Tesla on kehitellyt näitä ensimmäisiä alkeita siihen systeemiin. Aivan. Keinotekoinen, ukkoinen hallinta. Sanoitte, että nyt esimerkiksi amerikkalaiset manipuloivat sillä esimerkiksi pystytään pyörämyrskyn suuntimia muuttamaan. Ja sanoitte, että esimerkiksi tämä mikä hyökkäsi tänne amerikkalaisen pyörämyrskyn, että se oli niin kuin ikään kuin venäläiset, kiinalaiset olisivat hyökännyt sääaseella Amerikan kimppuun. Ja Amerikka teki omia HARPista torjuoksesta sitä systeemiä. Ja nythän puhutaan, että Suomenkin ollaan jo HARP-hommalla. Ahaa, eli HARP ei ole siis, se ei ole niinku yksi niinku laite vielä olemassa, vaan yksi kappale, vaan niinku eri mailla on oma.
tällainen harppijärjestelmä. Se on ase. Se on nimenomaan semmoinen ase, mistä suunnitellaan sitä, että ikään kuin korvaa jossain vaiheessa ydinpommia, eli ase, mitä voidaan käyttää, vaikka ei ole sotatilata. Aivan. Jenkit esimerkiksi tällä hetkellä ne ryöstää naapurimaita se harpilla esimerkiksi sateenpistoissa. Just. Ja pystyykö tällä harpilla, niin pystyykö sillä aiheuttamaan esimerkiksi maanjäristyksiä? Joo, siis tämä on niinku ihan, siis juuri niin kuin sanoisin, Fukushimassa tapahtui juuri tämä oleellinen, että harpilla tehtiin se maanjäristys. Ja se on kiinalaiset ja venäläiset sanovat, että he mittasivat 2,5 vuorokautta ennen kuin sieltä alkoi maa liikkumaan niistä harppipommitusta. Ja sitä on täällä netissä paljon sanottu, että jenki hyökkäsivät niin silmittömästi suoraan Japanin vasta sen takia, että Japani ei suostunut johonkin valuuttajärjestelmään mukaan. Aivan. Mutta tämä juuri nimenomaan, mikä siinä on, mikä tässä mun jutussa on niin se pointti, on juuri se nimenomaan, että harppia käytettiin käskystä torjuakseen sitä kohonnut tai säteriöinnysaatiota. Aivan. Elikkä huomakka tuosta, eli siinä on juuri tämmöinen tulkintaero, ja pojat ei niin tajunnut tätä systeemiä, eli kokonaisuudessa se, esimerkiksi tämä ilmakehän muuttuminen rautanaoloksi säteilionisaatiosta, se muuttuu semmoitteeksi, että niin se on pari henkäys semmoista ilman, niin sä kuolet siihen. Se polttaa sinut keuhkot. Mä olen ollut Olkiluorossa näkemässä, kun satapäiset lintuparvet tulevat ydinvoimalan päälle ja vetävät siihen poistosavupipun päälle, ja puttava savuavina koppuroina siihen pihalle. Joo. Vartijat tulee noukkimaan pois, alkaa koskea, ne on radioaktiivisia. Aivan. Selvä. Se on näin konkreettinen. Joo. Okei, no kiitoksia. Joo. Elikkä me ollaan nyt Olkiluodon saarella Eurajoella. Tässä näkyy noi Olkiluodon ydinvoimalat. Siinä on 1 ja 2. Meillä on täällä haastattelussa ydinvoima-aktivisti Arto Lauri. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, sä oot ollut ilmeisesti joskus ydinvoima-alalla töissä. Kerrotko hieman työtaustastasi? Joo, mä olin 30 vuotta, että mä menin siinä 77. Siinä vaiheessa, kun noita vielä rakennettiin. Ja mulla oli semmoinen systeemi, että mä olin niinku sähköasentajaksi, mä tulin sinne töihin. Ja sitten meitä ruvettiin perehdyttämään ja kouluttamaan siihen systeemiin. Ja mä olin esimerkiksi Aseatomin niin kuin laitos perehdyttämiskoulutuksessa yli vuoden, ja sitten TVO opetti meitä kaikennäköisiä näitä systeemeitä. Mä olin sähköpuolelta oli niin kuin tässä relekoistussysteemissä, eli mä hallitin kaikki nämä tuhannet yksityiset, tai sanotaan niin sarat relejärjestelmät, turvajärjestelmät, sekä Olkiluoto 1 että Olkiluoto 2. Ja sieltä mä olin siinä hommassa niin kuin 10 vuotta, ja sieltä mä siirryin tähän kulunvalvontajärjestelmään. Mä olin siellä ollut, niin kuin, meitä oli aina 3 kaveria tuhannesta, melkein tuhannesta, kun siihen systeemiin niin kuin ajettiin sisälle. Selvä. Miten susta tuli ydinvoimaa vastustava kansalaisaktivisti? No juu, se on semmoinen, että niin, se oli yksi semmoinen kaveri, se oli 35 vuorikäinen kaveri, kun oli kova atomivoiman kannattaja siihen. Ja hän tuli yhtäkkiä sanomaan mulle, että me tavataan nyt viimeisten kerran. Ja hän sitten sanoi, että hän oli vuoden aikana saanut 3 kertaa perätysten leukemia, ja nyt näyttää, että nyt lähtee henki. Ja mä olen menettänyt näitä työntekijöitä, siis niitä menee sillä näitä työkaverita, systemaattisesti ennen eläkeikä, niin niitä menee ihan siis kymmenittäin jatkuvasti. Eli mä olen 100 työkaverita menettänyt tästä, ja se on niin kuin nämä kaikkinensa, niin ne on aukassut mun silmät tässä systeemissä. Mä olen ikään kuin oppinut tämän systeemissä. Aivan. Kuuluuko sun mielestä ydinvoima menneisyyteen? Mitkä on niin kuin ydinvoiman riskit? Ydinvoima on ehdottomasti menneisyyttä. Se kuuluu siihen 40-luvun sotatekniikkaan. Se on ihan puhdasta sotatekniikkaa. Siinä ei ole niin kuin minkäännäköistä positiivista systeemiä. Asia-atomi on meille silloin opettanut, että ydinvoimateollisuus on alue, missä koko energiatase ei ole koskaan ollut positiivinen. Ja 2008 eteenpäin se oli jo 5 kertaa energianegatiivinen. Aivan. Ja riskeistä mä nyt sanoisin, että esimerkiksi tämä ydinjäte on semmoinen, että jokainen tuotettu ydinvoimainen kilowattitunti niin kasautuu meidän biodiversiteettiin ja muuttaa kriittiseksi massaksi koko ajan tätä ympäristöä, missä me ollaan. Se tulee tappamaan 100% varmasti käyttäjänsä. Einstein jo sanoi tämä ihan yksilöllisesti. Aivan. Oot sä sun aktivistiuralla niin kuin kohdannut sensuuria, tai miten Suomessa niin kuin suhtaudutaan ydinvoiman vastaiseen kritiikkiin? Siis eihän tässä ala mitään muuta olekaan kuin sensuuria. Eli
heti kun mä aloitin tätä systeemiä, niin mulle lähti tuonne sisäministeriön semmoinen puhelin, että on kokoinen kirjoitus, että kaikki mitä sä näet, mitä sä kuulet, mitä sä saat selville, niin kaikki on salasta materiaa, mistä sä saa koskaan puhua, kenelläkään sä saa sanoa yhtikäs mitään. Joo. Siis, ja huomasi, se oli suoraan alistettu sisäministeriölle, Supon avaruussysteemi. Joo, eli ilmeisesti, onko sulla jotain muita esimerkkejä, mitä sä haluaisit kertoa tällaisesta niin kuin sensuurista tai... Joo, siis sanotaan, että mähän olen niin kuin Suomen bannatuin ihminen, että kun mä olen näistä esimerkiksi netissä julkaissut, niin siellä on siis 100 määrin foorumissa. Mulla on koko aika niin kuin tusinan verran erikoispoliisia. No, Vuojoella toimii erikoispoliisiryhmä, tämä Supon karhuryhmä, minkä ainoa tehtävä on käytännössä bannata mun ulos kaikista mahdollisista mahdottomista paikoista, lehdestä, TV:stä, joka puolelta. Yksi hyvä esimerkki, tuo kaverit otti silloin ensimmäisen kerran, kun laitos tarttasi semmoinen peittosotukuva, missä näkyy mustavalkoisessa kuvassa, katsoi semmoinen, miten se vuota sitä neutronivuota se systeemi. Mm. Kaverit pistettiin riviin 12 kaveria ja sanoi, että jos yksikin kuvaa, niin se on aina automaattisesti Supolle ja tuomiot päälle. Ja irtisanonta ja niin edelleen. No, tämä oli ensimmäinen, ja tämä tapahtui jo 78, siellä ihan syksyn korvaa. Tänäkään päivänä sitä ytimekäs, missä pojan jokaisen sen kuvaa, niin sitä ei kuulemma saa mistä. Se sensuroitin kautta, se on Turun yliopisto, se on, siis Turut, Helsinki, kaikki Tampere, kaikki käytetty läpi, sitä ei löydy mistä. Mä olen sen nähnyt vaan sen kuvaa. Ja se on ytimekäs, mikä julkaisti ihan viralliset. Ja kuvittele, kato, nyt me, niitä on sitten aika 78. Ja edelleenkä sitä ei saa mistä. Joo. Mitä mieltä sä oot Suomen säteilyturvakeskuksesta, eli STUKista? Antaako sun mielestä STUK niin kuin meille suomalaisille asianmukaista tietoa ydinvoimahaitoista sekä vaaroista? Just, joo, Lahtari Laaksonenhan on yksi pahimpia petoja, mitä Suomen maaperä tällä hetkellä irti on. Eli mikä materiaali, mitä ydinvoimateollisuus ei antaa julkisuutta, niin mä oppisin se jo TV-osa. TV on valehtelee siis jo periaatteestakin. Jos sä kysy, että minkä värisiä laitoksia, niin sitäkään ei voi rehellisesti sanoa. Mm. Eli siinä on aina se periaate, että koko ajan annetaan väärää tietoa ja ihmisille ei saa missään tapauksessa muodostua minkäännäköistä käsitystä, mitä täällä tapahtuu. Aivan. No siirrytään puhumaan tuosta Fukushiman ydinonnettomuudessa. Eli mä oon itse lukenut joistain lähteistä, että kyse on niinku ihmiskunnan pahimmasta ydinkatastrofissa koskaan, ja nyt puhutaan niinku jopa 1000 kertaa pahimmasta ydinonnettomuudesta niinku kuin Chernobyl. Pitääkö nämä väitteet sun mielestä paikkaansa? Joo, se on aika hyvä kuvaava juttu. Sä sanoisit, että mä olen nimittäin lukenut semmoinen kaveri, mikä mittasi Japanista tuoruista autoitteen ilman suorattamista näitä todennäköisyyksiä, kuinka paljon siellä on radioaktiivista ainetta ilmassa. Ja hän sanoi, se oli semmoinen Japanissa asuva kaveri, ja hän ilmoitti sitä, että niin heidän mittausten mukaan puhutaan 300 kertaa Hiroshima, siis Tsernobyliä suuremmasta tuhosta, ja sanoi, että se on hyvin alakantis mitattu, ja mä laskin juuri sitä 300-1000 kertaa suurin piirtein. Eli aivan omassa luokassassa puhutaan. Joo. Tietyt yksityishenkilöt on mitannut tämän onnettomuuden jälkeen täällä Suomessa jopa 350-kertaisia säteilyarvoja. Miten niin kuin tämä Fukushima-onnettomuus vaikuttaa meihin, jotka asutaan Suomessa? Et yltääkö se säteily tänne asti? Kyllä mä olen kuullut, siis mulla ei henkilökohtaisesti ole kovinkaan paljon tietoja, että hyvin kuvaava asia, että esimerkiksi niin Vesalta mä olen kuullut niin tätä Loviisasta päin ja sitten tätä niin Pori-aluetta mä olen kuullut, niin se nousi selvästi se käyrä, mutta siellä on tämmöisiä, mitä mä olen niin kuullut, niin 150% nousuprosentteja, eli se nousi niin selvästi siinä ylöspäin, mutta ei se noussut semmoisessa suhteessa kuin Tsernobyl, juuri sen takia, kun se pyöri koko maapallon ympäristössä. Aivan. Mutta se on, jos ajatellaan, niin ajatellaan tavallaan, että niinku Suomen siis maapallon puhtaamassa paikassa nousu on 50%, niin sen tietää, että se on siellä Fukushiman puolella siellä, niin se on aivan hirveä nousuprosentti. Aivan. STUK on ilmoittanut, että säteilypitoisuudet Suomessa ja muualla Euroopassa on niin pieniä, ettei ne ole edellyttänyt mitään suojelutoimenpiteitä. Onko sun mielestä asia näin? Tsernobylissä teki semmoinen venäläinen tutkija tästä, siis tutkimuksia, ja hän määritteli tämän asian niin, että yksi ainoan plutoniumatomi sisään elimistön vedettynä tappaa kantajan. Se ainoa kriteeri oli vaan se, että koska se tappaa, eli hiukan sitä aikamääristä. Mm. Niin sen ymmärtää, että nyt kato, kun siellä palavat reaktorit, siellä on todennäköisesti, niin kuin puhutaan, siis siellä on 4 kappaletta 100 tonnin siis sisältäinen uranilasti purettu, poltettu ilmakehää. Aivan. Tsernobylissä oli 800 kiloa. Joo. Miten
Olisiko sun mielestä näiden virallisten tahojen pitänyt toimia jotenkin eri tavalla tämän Fukushima-tilanteen jälkeen, kun ne on toiminut? Et olisiko meitä niinku pitänyt varoittaa tai onko se niinku kyse siitä, ettei meissä haluta lietsoa sit paniikkia? Ei, kyllä tämä saa niinku ihan suoraan, että kuinka paljon siis Stuki saa lahjusrahaa ja sen mukaan toimitaan. Eli siinä on ihan kylmästi tämmöinen systeemi, että niin ihmisillä on, siis tämähän nyt näkee, Japanissa olisi tarvitse heti tehdä tämä laajamittainen tämä evakuointi. Se olisi todennäköisesti koko saaren tarvitse evakuoida. Sitten olisi tarvitse nämä ruokastandardit, kato, nehän nostettiin heti Suomessakin 20 kertaa sitten arvoa. Amerikassa nostettiin tuhansissa kerroissa. Siis siinä on tehty kaikki mahdolliset ja mahdottomat virheet, mutta ne tekee sen tahallas. Eli siinä on tarkoitus taas ajaa jotakin semmoista systeemiä, että jos niin muutama miljoona ihmistä. Tuossa on laskettu, että Tšernobylissä on kuollut tällä hetkellä 1 000 000 ihmistä, ja sanotaan, että jos tämä on 300 kertaa suurempi, 1000 kertaa suurempi, niin me voidaan laskea, että tässä menetetään Euroopan kokoinen väestömäärä, tämä Fukushima. Ja niistä olisi varmaan voitu iso osa välttääkin sillä, että olisi jotakin tehty, jotakin konkreettista siihen systeemiin. Aivan. Viimeisenä kysymyksenä mä haluaisin kysyä, että onko Suomessa sit meillä niinku säteilyvaara tällä hetkellä? Ja miten niinku, jos näin on, niin miten tavallinen ihminen voi minimoida tämän säteilyn niinku haittavaikutusta? Se on semmoinen systeemi, että tässä ei ole oikeastaan mitään muuta tehtävissä kuin se ydinvoima, Saksan mallin mukaisesti mentävä. Eli koko maailman globaali ydinteollisuus on ajettava alas. Mä olen kuullut juttua, Ranskassa palaa tällä hetkellä useita reaktoreita, Jenkissä palaa 10 reaktoria, Japanissa on 36 kappaletta paskana. Niitä paukkuu niin kuin papattia joka puolella maailmaa. Meillä on niin kuin missään... Mistä tämä johtuu sitten, että niitä on niin kuin alkanut räjähtämään? Tai... Joo, siis kävi sillä tavalla, että 2008 niin Venäjä sanoi, että he lopettavat tämän energianegatiiviseksi tuuleen uraanituotannon kokonaan. Eli 70% maailman uraaneista tuli Venäjän kautta, ja Venäjä lopetti koko tuotannonsa hetkessä. Ne varoittivat 3 kertaa perätysti sitä, 3-4 kuukauden välein. Euroopassa ei uskottu sitä systeemiä, Venäjällä oli hanat tukkoon. Sitten kysyttiin, että mistä nyt tehdään uraanipolttoainetta, kun mistä tulee. Areva sanoi, että heillä on täällä Sellafieldin ja Superphoniksi ja näiden Japanin hyötyreaktoreiden, räjähtäneiden hyötyreaktoreiden polttoainetta, missä on 6% plutonimia, lyödä sitä näihin vanhoihin reaktoriin. Japaniin vietti maailman suurin lastillinen radioaktiivista plutoniumia. Tämä on niin kuin START, aseiden purkusopimus, uranijätettä ja plutoniumijätettä, ja pistettiin reaktoriin. Ja nyt kun ne aukasti, ne reaktori ensimmäisen hepisvaikan yksikön reaktori pysähtyi. Aivan. Se katastrofi lähti siitä liikkeelle, ja sen takia tällä hetkellä joka puolella maailmakone tästä on kulunut, siis 2009 siellä jossain niitä ruvettiin lataamaan niihin, ja nyt kato, kun ne reaktori aukosta, niin sieltä on 3-kertainen määrä energiaa ja höyryä, mitä pitäisi saada. Kaikki tilat, mitkä on laskettu ja alamitoitettu, tämä atomianne erotettiin muuten juuri tämän takia, eli atomianne, tämä Arevan pääjohtaja, annoi tämän plutoniumtuotteen markkinoille. Ja nyt kun mä kuulin juttua viikko sitten, niin Sellafieldissä sanoit, että siellä on se, missä se Arevan MOX tehdään, niin se kierrätyssysteemi, niin sanoit, että se tehdas on lähty alas, että kukaan ei osta enää uraanipolttoainetta heille. Ja se on juuri se yksi niistä pääsyistä, minkä takia tämä ongelma tuli, että se polttoaine oli täysin tilanteessa sopimaton, poltettiin täysin edesvastuuttomasti, vaan on se IAEA hyväksyi tämän järjestelmän. Aivan. Ja siinä on nyt sitten semmoinen juttu, että nyt sitten, niin kuin sanoisin, nämä Amerikassa, siellä on Kanarassa on räjähtänyt atomivoimalla, siellä on räjähtänyt. Ja sen takia USA:ssa joka puolella, ja siellä on koko ajan niin kuin tietosulku päällä tämän takia, että näistä saa puhua yhtiöitä. Mä kuulin juuri nyt esimerkiksi juttua, että niin kuin, kato, tässähän tämä räjähti 1,5 kuukautta sitten, niin oli niin sanottuja muuntajapaloja Ranskassa, ja sanotaan, että ne ydinvoimalla savuttaa edelleenkin. Siellä on aivan. Kaikki reaktorit auki ja savu tulos. Silloin näkee lausuntoja, ja ne oli juuri tämmöisiä, mistä niin kuin, siis... Ilmeisesti tämän Fukushiman onnettomuuden myötä on sitten niin kuin globaalisti herätty tähän, että meidän pitäisi niin kuin päästä ydinvoimasta eroon, että se on, niin kuin, että se on vaarallista. Siis se on niin kuin Einstein jo silloin sanoi, silloin kuolinpoitilas 50-luvun puolisopelissa, niin hän sanoi suoraan, että ydinvoimateollisuudessa tulee tappamaan käyttäjänsä piste. Siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Aivan. Eli nyt timeri on käynnistynyt silloin 50-luvulla, ja nyt ruvetaan olemaan siinä mallissa, että se on, siis ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Se on se Saksan malli, siellä on nyt tehty jo Saksa, Itävaltaa, Norja, Tanska,
Italia, siellä on iso Irlanti, siellä on valtavat määrät tämmöisiä maita, kato, mikä on alkanut tajuamaan tämä systeemi. Saksakin pisti paninkinsa heti 9 reaktoria alas, kato. Ja Saksa pisti juuri sen takia ne alas, kun se tajusi, että heillä reaktorissa on sitä sammumatonta polttoainetta. Tuolla Olkilaron laitoksessa, ykkösessä ja kakkosessa, niin todennäköisesti 20% sitä sammumatonta MOX-polttoainetta. Se on täysin laitonta tavaraa, siinä on plutoniumi aivan liikaa, se on henkevaarinen laitos, mutta niistä ei puhuta mitään. Aivan. Ja se sammui vaan sattumat. Täällä on molemmissa laitoksissa ne ongelmat. Ykkösessä on räjähtänyt laakerita, tehoja on 20 megawattia hukkassa, siellä on tektoniikka silponnut laitteita. Kakkoslaitoksessa generaattori täysin palannut. Se on ihan ja sanoo, että nyt yritetään pistää sitä vanhaa loppuun. KPA-varasto, mikä on tuonut ihan vasemmalla tuommoinen pienhylly, siellä on perusremontti meneillä. Se on se, minkä ilmiannon silminnäkijäraportissa. Ja siellä on 1 000 000 kiloa ydinvoimalla. Kato, Japanissahan räjähti 4 kappaletta tämmöisiä KPN kaltaisia tämmöisiä ydinjätevarastojakin. Mm. Eli se meni 4 reaktoria paskaksi ja 4 ydinjätevarastoa. Eli se savua 8 kappaletta, niin kuin laitokset jo tälläkin hetkellä. Joo, selvä. Kiitoksia tästä haastattelusta. Joo, ei. Houston, we have a problem.